kuvat, ei se kuvata. Täältä lähtee ja nyt tässä on tää kukka-alusta. Tätä kukkaa, et tulkella tätä. Tässä seinässä tää kukka, mikä tää on tää kukka niinku. Tässä on hintalappu vielä tässä. Tässä pois. Saanko tuohon niin... Männystä tehty tommonen kukka niinku... Miksi ne on? Kukkalaatikko. Ei se enää kiinnittää, vaan kukkalaatikko. Kukkiskopailla. Näin. Ennenkin tuo kukkaa. Seinään kiinnitetään kukkalaatikkoa. Ja seinäkin kukkalaatikko. Laitan multaa. Laitan multaa. Mikä on multa muuten englanniksi? Heititkään sieltä kissan kulta. Tuossa on tuollain loppu tota yrttimultaa. Laitetaan sitä tuohon. Ja kohta kun laitetaan mullakin kerran, kun mä kasviksen. Ettei kasviksen siis yrttejä. Sehän on kasveja. Kasveja. Se on kasvi. Multaa. Mä laitetaan johonkin, mistä saadaan. Pitäisikö se kaataa? Laitetaan tuohon. Kivailemme enemmän sitä muuta. Pitäisikö se kaataa se yrtti multa, niin näkee paljon? Pitäisikö toi kaataa? Mun mielestä ei ihan kaikki tarvii laittaa. Laitetaan sitten lisää, kun paljonko tarvii. Ei kun tarvitse, että tässä on liikaa. Ai jaa. Ettei se ei voi tulla ihan täyteen. Liikaa. Ja heti vähän laittaa. Vähän, niin. Mutta tää sitten on. Että kaikki voi laittaa. Rasten. Tässä on vähän lisää tuttu kesäkukka. On viimeisiä. Paljon rasten. Tähän vielä. Tänne se kukkula on joku laittaa. Alkaa kyllä olla lähellä topu. Meillä on kaksi hetkeä. Neljäs. Viisi. Tässä se on. Tässä se on. Nyt se on siinä. Ei enää. Se on siinä. Se ku kommeli. Tästä tulee sitä kiuna. Olekaan. Tämä on kiuna. Porekaan nuo sinne, voimme valmistaa tekee pizzaa. Voimme valmistaa kyllä lohipizzaakin. Hei, paahtopaistipizza!
Se pitääkin. Kaupasta pitäisi saada kaupasta paikka. Onko meillä... Sori, jos tähän tuulee vähän, mä en tiedä. Muista ulkoa, että olinko mä laittanut sen päälle. Yleensä on kyllä muistaakseni laittanut sen tuulenvaimennuksen päälle, koska... Voit ehkä ottaa sinä sen sitten tässä kohdassa. Okei, mä kerron käynyt läpi. Jos sattuu olemaan niin, ettei ole laitettukaan päällä, niin sori pienestä tuulesta. Mulla on muistikortti, missä on oikein laittanut päälle. Tulevien varten olen. Nyt on kannen. Tää kuopataan tai niin ihan kuukaa. Jos me laitetaan toisen mukaan. Lipstikkää toisen. Tässä on kaivaa pois. Repiksi. Voitko nostaa sen? Haet sehän lapia. En mä ole löytänyt lapia. Mä kannattaa lapia. Kyllä voi kaikkea lapia. Kyllähän työ näette. Mä voisin vähän zoomaa sen. Teitti. Hanskat kädessä on hyvä. Otas vähän. Teitä. Tuonne ja... Mä voisin vähän zoomaa. Tässä olisi rukola. Eikö? Niin, rukola. Mikä se on? Mikä tässä on? Mistä tää on? Tästä. Mä nyt tossa ei ollut sellaista. Ei ollut sulki, vaan sen purkin. Onks se tarha? Se on toi. Tai toi mikä se oli? Oreka. Mäkään hakee sisältä, kun mulla on niitä tikkuja. Ei, kun onks ne täällä? Mulla on niitä tikkuja. Ei, ne on jossain. Mä laitan sen sinne. Ja tuon päälle, mistä mä oon kohtaan. Mitäs se nyt? Mä kohtaan nokkuja. Onko se kannattanut olla sain tossa? Niinpä hyvä. Vois olla. Vaikka sitten... Mikä on? Hyvä helvetti! Offasenpa. No niin. Näin sitä pitää. Säilyttää ehjänä toista väliä. Hyvä oli offasenpa. Silloin asasinassa, kun se on tuolla. Tää täytyy teke. Varmasti laittaa. Sit kun se on täällä, täällä sit se voi olla tuolla. Se lähtee. Mä laitan tonne ensin tuon. Pitää sitten mulla ottaa. Kato, sen tarvii varmaan lopuksi laittaa sit lisää. Joo. Ei se laita tähän. Näitä ei kannattaa teittää pois. Nää on niinku, ravintoja. Mutta lopuksi nää roistuu. Hei, tota, älä nyt. Noin. Et siellä, Ei se varmaan tarvi olla niin kukkurallaan. En mä laita sen missään.
Mä laittaisin tän tähän asteelle ja sit mä laitan enempää. Laita sen. Tää meinaa lähtee kaatumaan tai en tiedä, olisi siellä pysynyt. No vielä kato. Kato, kun siinä on ollut se tuki, mä en tiedä, pitäisikö se sitten laittaa siihen. Sanottiin, että älä harjaa niitä nyt vaan sitten, kun tää homma loppuu. Kuuliks sä? Niin, just niin. Mitäs? Pidättä. Ei arvois mitä, pitäisikö se laittaa se? Ei, kun pidä vaan sitä ylhäällä. Just tämä. Tää oli niinku siinä. Joo. Sitten mahtuu vielä se perkele. Hei, otan tän tästä pois noin. Kannetaan. Joo, ei mitään hätää. Mitä sä sanoit? Se oli yksi virtti puolella. Joo. Tästä tuli tää rukoa. Vaan joo rukoa. Täällä on kukkaa, että lähditte. Tuossa toi persille. Persillä, tuossa kukolla. Tää oli niin oregano, sit tässä on tää rukola ja tuossa persi. Nämä tänne. Tässä on niinku oregano, tässä on niinku rukola ja tuossa persi. Onko sitä rikottosta ympäri? Mitäs tämä? 14 minuuttia on kuvattu. Joo, tähän siihen mitään. Jatketaan. Täyttämistä. Menee turvaa. Oli aika.
Tarvii vaan varmaan kreppastuu vettä. Tuo on kyllä nyt. Sitten vähän tasoittaa, kun ne vedet valuu sitten. Kuka teen? No vaikka sitä muuta tuonne. Toivon, että katsotaan vähän lisää. Laita sitä vähän tuonne. Siihen menee varmaan vähän lisää. Joo, no siitä jää tuota vähän sitten, niin sitten menee. Okei. No nyt sinä. Tuo on valkoiset kengät, voi vähän vaihtaa väriä. Valkoiset kengät tuolla, katsotaan. Valkosiniset. Valkosiniset. Vähän. Tuolla ainakin yksi tuolla. Katsotaan, mä käyn katsomaan lisää. Te voitte jaostella, sitä näkymää. Otas nyt tästä. Palataan kohta asiaan. Laitetaan sitten. Laistuvaa. Ja kun tää on irukola. Ota sun harjata tuolta. Iso hiljaa. Irukola. Noista sen harjaa. Tuohon toi rukolalla. Laitan rukoille tähän. Rukoille tähän. Mutta ei ihan noin vielä. Ota vaan pois, ota sinne ylemmäksi. Mä käski jättää yhden pois. Ei kasvu. Siksi. Se on tässä ja sen mä olin ajatellut, että sä laitat tuonne ylös. Panna pois. Mikäs meiltä puuttuu? Oregano. Laitetaan sinne. Noin. Hei. Nyt. Oi. Laittaa multa tuohon. Sitten noin. Joo.
Leimu. Joo, toi noin. Leimu, no mikä kuulostaa? Ei mitään. Onko se kun mä oon Pekka sanoa pois? Ei ole, kun se on Pekka. Mitä tässä on, mitä tutkitaan perhoalta, mitä otetaan porkkoa, mitä se sanotaan? Kriisitutkia. Me sanotaan, että se oli oikein, että oltiin istutuksia, me ei tutkimassa töitä. En nähnyt näitä ollenkaan. Se on vaan tässä. Tässä on vaan.
Hyvä, kun jättää matskulassa saa laittaa. Näin, oregano. Lukee siinä. Ei kun näinpä, anteeksi, meni väärinpäin. Oregano sinäkin. On se. Tuohon kanssa. Okei. Okay. Tää listahtaa. Mitä siirtää sit toiseen? Hei, kutsat sä sit kanttua? Aa, joo. Mietin millä kutsas. Kyllä se kutsi vielä. Varmaan meillä on vieläkin multaa. Entisä. Missä on? Nämä multavaatimukset vielä vähän pienet. Mitä on? Lipstick. Niin mitä? Putsataan se vaikka. Se johtuis, meillä on semmoinen, meillä oli joskus jonka kanssa suihkepullo, mä en tiedä mihin on häipynyt. Semmoisella suihkutaan, ottais tuolla kannatusta irti ja sitten shhh. Mutta varmaan varastossa. Käy katsomassa. Voisko varata? Kannattaa nostaa. Nyt täytyy sitten tota... Mä teen tähän sekoituksen sitten. Mä kehittelen. Lannoitusainetta. Tuosta. Saan kehitellä. En ole ajan. Märkä. Tää on vähän. Mut yhdekkäin tää voi. Ei kun en ole yhdekkäin. Sitten kun... Täällä.
mikäs tää on? Oregano, rukkala ja persilja. Joo. Eikö se ollut kirvelä vai persilja? Kirve, persilja. Kumpi lue? Eikö se oli se kirveli? Kato, mä koko ajan koitan tyrkyttää sitä persilja. Se sama tyyppi. Niin. Onko se kirveli? Ei mitään persilja olisi. Täytyy se laittaa sit lopuksi, kun joutuu nyt siirtämään näitä vaatteita.
kirveen. Kirve. Laitetaan se tähän. No siinä nyt sitten on laitettuna zoom-tasteellakin. Sillä on laitettu. Sillä on laitettuna siihen. Tuossa on oregano tämä. Ja tuossa on rukola tämä. Ja tuossa on rukola tämä ja tuossa on kirvi tämä. Vielä koitetaan kaste. Vielä kaste. Vielä kastellaan ne, niin sit se on. Palaan kohta. Tai te hyppäätte suoraan sinne. Nyt päivintikas nämä. Matias, sä voit kiertää sinne, se on kierteet siinä. Siinä pullossa on kierteet, se voi kiertää sinne. Joo.
Pitää olla tukevasti kiinni siellä, et se oikeesti pysyy. Juuri sen takia sä voit kierteen salun. Hei, nyt sitten. No, niin oikeesti pitää olla kunnolla siellä. Tuolla voi kaataa sinne, tuolla punaisella, kato. Älä, tuossa tulee punainen. Tulee nostamaan. Tää on tyhjä. Se on tyhjä, mutta on silti kaataa. Tänne. Mitä? Mitä sinä haluat tehdä? No siksi, kun mä luulen, että se peitti voi pettää. Näihin on nyt se laitettu ensi Nää kasteltu. Mikä? Toi. On. Justiin. Niin, voi sinne vähän. Siihen nyt tää kukkuu heti mielä. Niin, nyt tää laite. Sitten voi käydä täyttää, kun on ihan tyhjä noin molemmat. Ei vielä. Ai niin. Ne varmaan kuule riittää. Niin, ja sitten sitä mukaan, kun ne tarvitsee. Sitten täyttää, kun ne on tyhjät. Joo. Mä oon kuule hyvä juttu. No niin, sehän... Siinä ne on. Ja se miten se säätelee on sillä, että tuota, niin, se sinne imee vaan se määrä, mitä se tarvii, nimittäin se kasvi imee vaan sen, mitä se tarvii. Eipä vielä enää ruskaa. Kunhan vaan sitä on saatavilla, niin ei itse kyllä päättää, koska sitä juo. Ja koska ei, ja kuinka paljon se juo, ja kuinka paljon se jättää. Ja se kunhan on vaan saatavilla aina silloin, kun sille tulee tarvetta taas juo. Eli se ottaa vettä. Sitten silleen, että nyrkkisäntölä täyttää nämä sitten, kun nämä on ihan tyhjät, ettei ole yhtään vettä. Sitten täyttää. Ja jos tämä aloo vielä vettä, niin sitä on tauko, kun silloin sitä voi ottaa. Eli tässä on porikaa. Tässä on iso hietasinappi, eli toiselta tunnetummalta nimeltä rukola, ja sitten täällä on kirve. Ja kirveellä vähän niin kuin persillä on takana. Tuo. Kasvi. Näin. Siinä sitten on. Elikkä näin nyt kertoo. Siinäpä sitten on. Paljon meillä on videota. Eli 5 minuuttia tullut siellä. No. Ihanaa.
Tarttisiko tässä olla kolmesta olla? Mä laitan sille kolmannen. Ja mä tuun tein tähän näättämisen tehdä. Pitäisikö sun laittaa siihen nyt se iso? Tähän. Mä en usko, että ne tarvii niin paljon. Niin, mutta kun tää juo tän vetet ja tää juo tän vetet. Ja yleensä kaikilla kasveilla on aina omansa. Jos tää juo tästä, niin se ei se mene tänne. Kun se. Tää juo tää veden. Kuuletko se? Tää juo tän veden. Vai on nää molemmat? Tää on tyhjä. Tai on, että tää on tästä. Mä tiedän, osaako tää mistään kummasta kaikesta, jos nää tää juo tätä, tää juo. Se haittaa. Se ainoastaan ei istu. Tuo se mitä kautta. Mennään kortti. No joo. Nyt te käännette alas, mä näytän teille. Miten se itse kasteleva systeemi tehdään pullosta. Tosta vähän auki. Ja. Näin.
Noin. Eli me tarvitaan siihen joko tämmönen pieni pullo, mikä mulla on tässä tämmönen pieni pullo, tai sitten tämmönen vähän isompi pullo, niin tää etiketti pitää ottaa pois, tai se pakata muhalla, se on vähän siisti. Tästä isompi jos tämmönen pienempi tällainen, niin tohon sitten pienet tollaset. Sitten tämmönen isompi tohon ja sitten pienempää tänne. Tää tästä isommasta. Tämä, tälle ei tehdä mitään, tää jätetään tähän. Sitten, ja nyrkki tämän mahdollisimman pohja irti. Niin, sitten joku terävä veitsi tai raksi tässä, mutta teetään tällaisella pohjalla. Joku talun, missä on se alunta. Ja myrkkisääntö on sit se, että mahdollisimman ylhäältä, niin ylhäältä kuin voi, et sit jää tätä korkeutta. Eli otetaan vaikka tosta. Varmaan näette. Tosta on otettu. No, sitten näin. Sitten pyritään. Sitten me käydään hakemaan vettä. Täytyy hakea vielä paljon mukaan, mistä... Täytyy...
voisi laittaa jotain. Istuisin polvella. Oppa, me ei ottaa nyt kahvia, ihan loppuun. Ja istuisin polvella. Me laittaa ruokaa. Istuisin polvella. Toi multa nyt on pöytä, se pitäisi pyytää. No sinne valtaisin. Saatko kävellä siellä? Jääkö sitä kävellä paljon? Ja. Kirjo. No kommentti. Se on tällä samalla jaksolla. Tuonne ylempään siellä on varmaan tarvetta. Tuo on tyhjä jo toi. Ei ehkä ole. Onhan. Onkohan toi sit kuuntelua, se on kerran me imennyt noin paljon. Tuo on tyhjä jo toi. Missäkö toi joi? Joi. Mutta ei se ihan täysin. Kirveli, onko se kirveli? Kirveli. Täytössä. Mamma, teikö luki? En toki mitä. Noin. Sillä ei se tehdä. Reikoit sen enempää. Siinä se sitten oli. Eli näytelmä. Ja nähdään taas ensi videossa. Nähdään.